vittu, että minä nauran. Huomio. Vittu, ei oikeesti. Mitä vittua täällä tapahtuu? Siis mun siskon kaveri, joka on poika eikä liity millään tavalla hevosiin, mihin mihin piileihin mä aika vahvasti olen yleensäkin liittynyt. No, tämä poika tuli sanomaan, että katso, sinun videosi on ilmeisesti levinnyt. Ja mä olin silleen, että mitä? Ja katoin tällainen säälittävien ihmisten sivusto, jonka nimi taisi olla Ylilauta. Vittu, mä en edes muista, se oli niin säälittävä. Siellä oli linkitetty mun olikohan edellinen, onko sen jälkeen tullut videoita. Joka tapauksessa tää huomiohuorapostaus. Se oli sinne linkitetty ja mä katsoin, että jaha. Okei. Sitten mä rupesin lukemaan niitä kommentteja. Ja vitsi, mä en edes muista niitä enää. Mä voisin peräti lukea teille niitä vähän täältä. Ne on niin nätisti sanottu. Tunkisin munani hellästi ton kurkkuun. Huikea R ja S-vika lihalla ihan kuin sketsihahmo. Kuulostaa tyhmältä, kun toi sanoo huora. Vittu mikä tyhjäpää ämmä. Ruma huora on rumaa, ei vittu mikä ämmä. Muna suuhun niin hiljenee. Huorla. No kaiken näköistä. Hitsi, täällä oli vielä jotakin, mitä oli niin nätisti sanottu, että mä olin silleen, että joo, huolella. Kaiken lisäksi vielä jonkin sortin S-vika tai paskamikki. No ihan first of all, tässä on paskamikki. Oikeesti, oh my god. Ja oikeesti mulla on R-vika. Hei, tiedättekö semmoisen jutun? R-vianhan siis saisi korjattua. Ja moni on sen tehnytkin. Ja se on semmonen leikkaus, jossa täältä kielen alta leikataan jotakin pois. Mulla on aika lyhyt kieli, kuten näette. Ja pieni. Sen takia, sen lisäksi, että se on ihanan hellä ja ihana ja pehmeä ja maistuu hyvälle, niin se on niin lyhyt, että mä en voi tehdä sille sitä pärä juttua, millä te saatte sanottua R. Niin. Ja sen saisi hoidettua leikkauksella pois, että jos te olette valmiita maksamaan mulle sen leikkauksen, niin olisin hyvin kiitollinen. Antakaa rahat tänne, mä lupaan mennä siihen leikkaukseen. Lupaan oikeasti siis. Ja jos te ette ole maksaa sitä, niin pitäkää sitten vaikka turpanne kiinni, koska te olette vitun säälittäviä paskoja. Oikeesti, ei juman kautta. Miten niinku oikeesti, viimeis kun mä tein videon, niin mua ärsytti se, että joku sanoo, mä edelleenkin, niin kuin siinä videossa sanoin, mua ei haittaa se, että haukutte mua huomiohuoraksi. Ei vittu ollenkaan. Vittu sen, kun haukutte, ihan vitun sama. Teillä tulee olla ihan vitun hauskaa huomenna, voin kertoa sen. Mutta mua häiritsee edelleenkin se, että se on niin ruma sana ja sitä käytetään ihmisiin, jotka ovat kauniita ja kivoja ihmisiä ja niihin ei saisi käyttää rumia sanoja. Sen takia, että se on kauhea sana. Mutta niin, jos teitä tosiaan häiritsee niin vitusti tämä minun R-vikani, kiroiluni, huono asioiden ilmaisuni ja mitä näitä nyt olikaan, niin kaikin mokomin mun sähköposti on riinamaria@live.fi. Pistäkää sinne vaikka viestiä, tulkaa kertomaan mulle, mitä mieltä ootte. Mun blogi on varrella-virran.blogspot.com, toinen on murublogi.blogspot.com, Facebookista löytää nimellä Riina-Maria Muru Rissanen. Ihan tänne vaan kaikkia lahjoitukset saa tehdä mun tilille, jonka numeron voitte kysyä multa. Niin aletaan yhdessä keräämään rahaa mun siihen R-vian poistoleikkaukseen, niin eipähän sitten teitäkään enää häiritse. Itse asiassa voitaisiin tehdä toinenkin tili, jolla mulle ottaisi uusi läppäri, jossa parempi mikki, ettei mulla S-vikaa. Tehdäänkö silleen? Hei, ihan vitun hyvä. Paitsi mä luulen, että mä saan ne rahat kyllä jotain muutakin kautta. Mikähän se voisi olla? Mä tiedän, että muutama ihminen tietää, mitä mä tarkoitan. Ja osat, että saattaakin miettiä, mitä. Ja mä en oikeasti yleensä mene missään asioissa niin pitkälle, että mä tekisin semmosia asioita, mitä mä nyt aion tehdä, mutta siis mulla on tällaisia pieniä patoutumia, mun aika moni asia nyt tässä vituttanut, sanotaan monen kuukauden aikana. Hyvin pitkään on asiat vituttaneet, ja nyt mä aion päästä ne patoutumat valloilleen, mä en aio tehdä mitään muuta kuin tehdä hauskan asian, ja en tiedä mihin se johtaa, mutta toivon, että se johtaa siihen, että teitä siellä vituttaa, ei minua, koska mä en edes vituta. Joo vittu, mä nautin tästä, musta tulee... Te näette, mitä musta tulee. Että tässä on teille finkku. Pitäkäähän hauskaa ja tulkaa vittu tänne vaan sanomaan oikein. Mä kerroin teille jo mun nää yhteystiedot. Puhelinnumero en viitti kertoa, mutta varmaan saatte senkin kyllä ihan, jos jaksatte etsiä. Mun puhelin on tässä. Se soi, jos te soitatte ja mä lupaan vastata siihen. Ihan siis
Kyllä vastaan. Jokaisen tuntemattoman numeron, mikä tulee, niin vastaan. Paitsi jos se on jostain kamalasta numerosta ja sitten se maksaa minulle. Mutta että tällaista tähän iltaan. Minäpä tästä heitän tämän tuonne ja tulen varmaan sinne vitun paska ylilautaankin linkittelemään, niin voitte sitten siellä jatkaa. Syön vähän tiikelikakkua. Haistakaa vittu.